yleensä en kersku, mutta totuus sehän on, että kaikes mihin ryhdyn, mä olen uskomaton. Siis miksi yrittäisin mä sitä kieltäkään, kun mulle hurraavan niiden haluavan nään. Jo, peipot päästin pulasta. Ja aikarakin myös. No se päivä meni työs, mut kaikkein kuuluisin on siitä tuulen puskasta. Mä kiepilläni selvää teen myös krokolaumasta.